IPK-hyökkäjä Aatu Hämäläinen kirjoitti tänään sopimuksen IPK:n kanssa ja heti oli illalla harjoitusottelu Hokkia vastaan. Ottelu päättyi Hokin voittoon maaleen 3-6. Miltä tuntui pelata IPK-paidassa ja minkälainen peli oli? No, oli hieno pelata IPK-paidassa. Oli hieno nähdä, että oli paljon yleisöä katsoa esimerkiksi reenipeliä. Alkuhan oli vaikea meidän porukalle. Ei oltu oikein valmiita peliä, että Hokki vei ensimmäisen erään aika pystyyn. Mutta sitten parannettiin peli edessä. Varsinkin toinen erä oli ihan hyvä meillä. Miltäs oma peli tuntui? Teitte pari maalia ylivoimalla. No, oma peli oli no, vähän niin kuin joukkueen peli. Että eka erä oli aika vaikea. Ja sitten oli niin kuin hyviä hetki, tietysti ne YV-maalit, mutta toisaalta meni kyllä omiinkin meni. Pari kolmas edässä tasakentällisiä. Miten tästä jatkoon sitten, millä mielikot ensi viikkoon? No nyt huidattaa viikonloppu ja tuo oli hyvä niin kuin mittari meille ja nähtiin vähän missä menee niin mestiksen huippuporukka. Mitä tarvii meidän parantaa, että voidaan ensi kerralla haastaa kovemmin.